Hei! Tiesitkö, että lasten maitohampaat voivat reikiintyä herkemmin kuin aikuisen pysyvät hampaat? Sen vuoksi lapsen hampaista on todella tärkeää pitää hyvää huolta. Tärkeän perustan lapsen suun terveydelle luovat omahoitotottumukset kotona sekä säännölliset suun terveystarkastukset. Tällä videolla kerrotaan neuvolaikäisen lapsen suun hoitamisesta sekä suun terveystarkastuksista. Terveyskeskuksissa tehty suun terveystarkastus on ilmaista alle 18-vuotiaille. Ensimmäinen vauvan hammashoitoaika on 6-12 kuukauden iässä ja se voi tapahtua myös neuvolan tiloissa. Vauvan suun tarkastuksen tekee yleensä hammashoitaja tai suuhygienisti. Hammashoitoon annetaan tarkka aika. On tärkeää saapua käynnille ajoissa. Hoitohuoneeseen saa tulla mukaan koko perhe. Myös isän olisi hyvä tulla mukaan, jos mahdollista. Joskus ensimmäinen käynti voidaan toteuttaa etävastaanotolla. Suun terveystarkastuksessa selvitetään keskustelemalla, miten lapsen suuta ja hampaita hoidetaan kotona. Käynnillä annetaan ohjeita, joista on apua suun hoitamisessa. Kyllä, hän on vielä niin pieni, niin se on ihan normaaliakin, ettei niitä vielä tule. Ja jokaisella on se oma yksilöllinen rytmi. Jaa. Ensimmäiset hampaat puhkee suunnilleen siinä puolen vuoden iässä. Jollekin voi tulla jo 4 kuukauden ikäisenä ensimmäinen hammas ja viimeistään sitten vuoden ja 2 kuukauden iässä tulee se ensimmäinen hammas. Joo. Oletteko te vielä mitään lusikkaa tai harjaa kokeillut? No ei vielä. Joo, hän on kyllä vielä niin pienikin, Nee. ei vielä ole kiire. Suunnilleen siinä puolen vuoden iässä, vaikka niitä hampaita ei vielä olekaan, niin voi sitä hammasharjaa vähän alkaa jo lapselle sinne ikeniäkin pikkusen, kun ne kutiaa, kun niitä hampaita alkaa tulemaan, niin totuttelemaan. Se puolen vuoden ikä on monesti semmoinen, että siinä on hyvä jo vähän oppia siihen harjaan, että se harja tulee suuhun, niin sitten se lapsi omaksuu sen hyvin Niin. vaiheessa. Kyllä. Ja sitten heti kun niitä hampaita alkaa puhkea, niin kannattaa alkaa käyttää ihan fluorihammastahnaa. Okei. Mutta sitä ei tarvitse laittaa kuin ihan semmoinen tosi pieni sipasu siihen. Joo. Mutta se 0-6-vuotiaan lapsen fluoritahna, niin se on sopiva sitten heti kun niitä ekoja hampaita tulee. No, hyvä. Hyvä. Ja mites teillä sitten ruokailuhommat menee, imetätkö? Joo, kyllä. Joo. Hän imettää ja myös lisäksi pullo Joo. maito. Hyvä. Ja pullosta annat vaan maitoa tällä Joo. hetkellä. Mutta tosi hyvä itsellä se imetyskin sujuu. Se on tosi tärkeä suunkin terveydelle, että se tukee sitä neuvon kasvua. Se imetys tekee sinne suotuisan paineen. Hyvä. Sitten me voitaisiin vähän kurkalla hänen suuhun vielä. Sieltä pikkusen kutitella. Vanhemmat saavat konkreettisia ohjeita lapsen suun hoitamiseen, kuten harjaamistekniikkaan. Tiesitkö, että hampaiden reikiintymisen aiheuttaa suussa elävä bakteeri? Tämä bakteeri voi tarttua aikuiselta lapselle. Ja on todella tärkeää välttää tämän bakteerin tarttuminen. Tartunta voidaan välttää välttämällä sylkikontaktia. Esimerkiksi sillä, että ei käytetä samaa lusikkaa tai muuta aterinta lapsen kanssa, ei juoda samasta pullosta tai mukista lapsen kanssa. Ja jos vaikka tutti tippuu lattialle, niin ei puhdisteta sitä tuttia omassa suussa. Bakteeri elää hammaspinnalla olevassa likapeitteessä, niin aikuisella kuin lapsella. Sen takia on todella tärkeää harjata hampaat joka ilta ja joka aamu. Harjaamisessa on tärkeää käyttää fluorihammastahnaa. Fluori tehokkaasti vahvistaa hammasta ja jopa korjaa alkaneita vaurioita. Noin 1-1,5-vuotiaana lapsi alkaa pikkuhiljaa syödä samaa ruokaa muun perheen kanssa. Todella tärkeää lapsen suun terveydelle on myös ravitsemustottumukset. Terveellinen ruokavalio. Terveelliseen ruokavalioon kuuluu paljon kasviksia, tuoreita hedelmiä, marjoja, täysjyväviljoja sekä lisäksi kalaa, papuja, linssejä, kanaa
ja vähärasvaisia maitotuotteita. Tärkeää ravitsemuksessa on myös säännöllinen ateriointi. Hampaan on tärkeää saada levätä 2-3 tuntia ateriakertojen välissä. Sen takia olisi hyvä syödä säännöllisesti. Aamupala, lounas, välipala, päivällinen, iltapala. Vältä mahdollisimman pitkään makeiden tarjoamista. Varsinkaan lapsi ei tarvitse makeita juomia, kuten mehua. Lapsi pärjää flunssatkin hyvin ilman makeita mehuja. Vielä ei ikenet siellä pullota, mutta sitten kun niitä rupeaa tosiaan tulemaan, niin tällä ihan harjailla sieltä omalla sormella vähän siirrellä sitä. Suun terveystarkastuksessa tehdään suun tarkastus. Ensimmäisellä käynnillä lapsi usein tarkastetaan niin, että hän istuu vanhemman sylissä. Tarkastuksessa selviää suun terveydentila, suun puhtaus ja hoidon tarve. Hyvä. Sitten me ollaan saatu kaikki asiat juteltua ja suu tarkisteltua ja sitten te pääsettekin jatkamaan matkaa ja sitten 2 vuoden päästä seuraavan kerran vasta tarvii tulla uudestaan, kun kaikki oli näin hyvin. Okei. Hyvä. Joo. Sitten saatte lähteä. No, kiitos. Apua. Joo. Joo. Moi. Suun terveystarkastuksessa tehdään lapselle yksilöllinen hoitosuunnitelma. Jos suussa havaitaan sairautta, annetaan jatkoaika hammaslääkärille sairauden diagnosointia ja hoitoa varten. Mikäli suussa havaitaan alkavaa sairautta tai purennan kehittymisessä jotakin seurattavaa, niin lapsi voidaan kutsua vastaanottokäynnille tiheämmin. Käynnit voivat tällöin olla 3-12 kuukauden välein. Jos lapsen suu on terve, purenta kehittyy normaalisti, oma hoito sujuu helposti kotona, niin riittää kun lapsi käy suun terveystarkastuksessa neuvolaikäisenä 2 vuoden välein. Suun terveystarkastuksen hoitosuunnitelmassa huomioidaan lapsen yleisterveys, mahdolliset lääkitykset ja perheen kokonaisvaltainen tilanne. On ymmärrettävää, että jos arjessa on haasteita, ei jaksa, niin silloin helposti ei jaksa myöskään hoitaa suuta ja voi tulla herkemmin suusairautta. Hammashoitolassa haluamme tukea vanhempia pitämään huolta lapsen suun terveydestä. Huolehdi, että käytät neuvolaikäistä lasta suun terveystarkastuksessa kerran, kun lapsi on 1- tai 2-vuotias, 3- tai 4-vuotias, 5- tai 6-vuotias.